Euroopan unioni on luonut tekoälylle kattavan oikeudellisen kehyksen, joka kantaa nimeä tekoälyasetus. Katsotaanpa vähän, miten se vaikuttaa tekoälyopetuksessa. Ennen kuin mennään asiaan, on varmaan hyvä vielä huomauttaa, että tämä tekoälyasetus ei taida olla se ainoa laki tai asetus, joka pitää ottaa huomioon. No just näin. Tämä on tosi tärkeä huomio. Tekoälyasetuksen lisäksi meidän pitää aina muistaa se, että kaikki muu lainsäädäntö sekä EU-tasolta että ihan meidän oma kansallinen lista, niin se on aika pitkä. On hallintolaki, julkisuuslaki, tietosuoja-asetus, tietosuojalaki, tiedonhallintalaki ja se laki digitaalisen palvelujen tarjoamisesta. Siihen päälle vielä tekijäoikeuslaki, hankintalainsäädäntö ja tosi tärkeät yhdenvertaisuuslaki ja tasa-arvolaki. Sitten tietysti vielä kaikki se oman alan eli kasvatuksen ja koulutuksen lainsäädäntö, varhaiskasvatuslaki, perusopetuslaki, lukiolaki, laki ammatillisesta koulutuksesta, se laki tutkintokoulutukseen valmentavasta koulutuksesta ja vielä laki vapaasta sivistystyöstä. Keskitytään nyt kuitenkin tähän uuteen EUn tekoälyasetukseen, tai ehkä joillekin se on tutumpi englanninkieliseltä nimeltään AI Act. Mikä on tämän asetuksen ensisijainen tavoite ja miten se tukee turvallista digitaalista toimintaympäristöä opetuksessa? EUn tekoälyasetuksen ensisijainen tavoite on varmistaa, että EUssa käytettävät tekoälyjärjestelmät on turvallisia, eettisiä, läpinäkyviä, puolueettomia ja ihmisten valvomia. Asetus luo pohjaa turvalliselle, toimiville ja oikeudenmukaisille digitaalisille toimintaympäristöille kasvatuksessa ja opetuksessa ja sitten tietenkin myös koulutuksessa. Samalla se ehkäisee riskejä digitalisoituvassa ympäristössä. Asetus luo siis pelisäännöt. Miten se käytännössä määrittää nämä pelisäännöt ja vastuullisuuden ja mitä koulutuksen järjestäjän tarvitsee tehdä uutta järjestelmää hankkiessaan? Asetus tosiaan luo perustan tekoälyn käytön pelisäännöille ja vastuullisuudelle jakamalla tekoälyjärjestelmiä erilaisiin riskiluokkiin. Koulutuksen järjestäjän tarvitsee järjestelmän käyttöön ottaessa tehdä arviointi. Ensin on arvioitava, täyttääkö järjestelmä ylipäätään tekoälyasetuksen määritelmän. Jos täyttää, on arvioitava, missä roolissa organisaatio käyttää tekoälyjärjestelmää ja minkälaisia velvoitteita siihen käyttöön liittyy. Nämä velvoitteet voi sisältää esimerkiksi kiellon käyttää tiettyjä tekoälyä koskevia käytänteitä sekä vaatimuksia, jotka koskevat suurriskisiä tekoälyjärjestelmiä tai yleiskäyttöisiä tekoälymalleja. Velvoitteet kuulostaa monimutkaisilta. Mistä tekijöistä lopulta riippuu, millaisia velvoitteita koulutuksen järjestäjille syntyy? Koulutuksen järjestäjän velvoitteet riippuu täysin siitä, miten organisaatio tekoälyä hyödyntää. Useimmiten koulutuksen järjestäjä toimii käyttöön ottajana, kun se hankkii ja käyttää ulkopuolisen toimijan kehittämää tekoälyjärjestelmää, kuten vaikka oppimisanalytiikan työkaluja. Tässä roolissa järjestäjän keskeisiä velvollisuuksia on varmistaa sen järjestelmän turvallinen käyttö ja ohjeiden mukaisesti huolehtia riittävästä inhimillisestä valvonnasta ja kouluttaa henkilöstöä järjestelmän käyttöön. Se organisaatio voi kuitenkin toimia myös tarjoajana, jos se itse kehittää tai tekee merkittäviä muutoksia siihen hankkimansa järjestelmään ja ottaa käyttöön tekoälyjärjestelmän omalla nimellään. Näin olisi esimerkiksi, jos oppilaitos toisi tai loisi oman tekoälypohjaisen oppimisympäristön. Kiitos Miika. Asetus tarjoaa turvallisen ja eettisen kehyksen tekoälylle ja vaatii koulutuksen järjestäjiltä perusteellista arviointia sen mukaista tavoitteista. Miika, me ollaan nyt puhuttu tekoälyasetuksen tavoitteista, mutta mikä on asetuksen virallinen määritelmä tekoälyjärjestelmälle ja mihin kaikkiin järjestelmiin asetusta ylipäätään sovelletaan? Tekoälyasetuksen mukaan tekoälyjärjestelmällä tarkoitetaan konepohjaista järjestelmää. Ja tämän järjestelmän pitää olla suunniteltu toimimaan vaihtelevilla autonomian tasoilla käyttöönoton jälkeen. Ja
siinä voi ilmetä sitten mukautuvuutta siinä toiminnassa. Järjestelmä päättelee vastaanottamastaan syötteestä niitä eksplisiittisiä tai implisiittisiä tavoitteita, miten tuottaa tuotoksia, kuten ennusteita, sisältöä, suosituksia tai päätöksiä. Tärkeää on, että nämä tuotokset voi vaikuttaa fyysisiin tai virtuaalisiin ympäristöihin. Asetusta sovelletaan kaikkiin järjestelmiin, jotka täyttää tämän määritelmän. Selvä. Ja aiemmin mainitsit, että asetus perustuu riskiluokitteluun. Miten tämä riskiperustainen lähestymistapa näkyy asetuksen sisällössä? No, tekoälyasetus noudattaa riskiperustaista lähestymistapaa tekoälyyn liittyviin käytäntöihin. Se luokittelee käytännöt 4 eri kategoriaan. Kielletyt tekoälyyn liittyvät käytännöt, suuririskiset tekoälyjärjestelmät, matalariskiset järjestelmät ja sitten on vielä vähäriskiset järjestelmät. Ja juuri tämä jaottelu luo perustan tekoälyn käytön pelisäännöille ja vastuullisuudelle. Eli AI Act määrittelee, mikä lasketaan tekoälyksi ja säätelee tekoälyä sen aiheuttaman riskin perusteella. Katsotaan seuraavaksi velvoitteita. Keskeinen vaatimus liittyy tekoälylukutaitoon. Keitä tämä tekoälylukutaidon edistämisen velvoite koskee ja miksi se on asetuksen mukaan niin tärkeä? Lukutaitovelvoite on laaja. Tekoälyasetuksen mukaan sekä tekoälyjärjestelmien tarjoajien että käyttöönottajien pitää parhaansa mukaan toteuttaa toimenpiteitä, joilla ne varmistaa henkilöstönsä ja muiden niiden puolesta toiminnasta vastaavien henkilöiden riittävän tekoälylukutaidon. Tämä on tärkeää, jotta varmistetaan järjestelmien vastuullinen ja turvallinen käyttö. Mitä asioita tekoälylukutaidon riittävyyden arvioinnissa pitää ottaa huomioon? Onko kyse vain teknisestä osaamisesta? Ei, kyse ei ole vain teknisestä osaamisesta. Lukutaidon arvioinnissa pitää ottaa huomioon henkilöstön tekninen tietämys, kokemus ja koulutus. Tämän lisäksi pitää huomioida tekoälyjärjestelmien käyttöyhteys sekä henkilöt tai henkilöryhmät, joihin tekoälyjärjestelmän on määrä käyttää. Tekoälyasetus tuo mukanaan uusia vaatimuksia myös erityisesti yleiskäyttöisten tekoälymallien osalta. Yleiskäyttöisiä tekoälymalleja ovat esimerkiksi ChatGPT, Gemini ja Copilot. Mitä velvoitteita asetetaan näiden mallien tarjoajille dokumentaation ja datan käytön suhteen? Asetuksessa yleiskäyttöisten tekoälymallien tarjoajille, kuten esimerkiksi OpenAI, Google tai Microsoft, asetetaan useita vaatimuksia. Näihin kuuluu muun muassa vaatimus riittävästä dokumentaatiosta. Ja lisäksi tarjoajien tarvii antaa tietoa käytetyn koulutusdatan kuvaamisen osalta. Eli tiivistettynä tekoälyasetus velvoittaa organisaatioita varmistamaan henkilöstönsä monipuolisen tekoälylukutaidon ja edellyttää palvelun tarjoajilta avoimuutta mallien datan osalta. Joo, tekoälyasetuksen 5. artikla luettelee ne kielletyt tekoälykäytöt. Mikä on näiden kiellettyjen järjestelmien yleinen periaate, joka tekee niistä sitten niin laittomia? Kielletyt tekoälyyn liittyvät käytännöt on listattu kokonaisuudessaan asetuksen 5. artiklassa. Yleinen periaate on, että kiellettyjä on järjestelmät, jotka käyttää hyväksi tai manipuloi yksittäisen henkilön tai henkilöryhmän haavoittuvuuksia. Ne on kiellettyjä, jos ne aiheuttaa ainakin kohtuullisella todennäköisyydellä merkittävää haittaa henkilölle itselleen tai toiselle henkilölle. Opetuksen ja kasvatuksen alueella tämä on erityisen tärkeää. Mitä erityisiä kieltoja asetuksessa on tunteiden päättelemiseen tai alitajuntaiseen manipulaatioon liittyen? Hyvä kysymys. Tekoälyjärjestelmän käyttö henkilön tunteiden päättelemiseksi on oppilaitoksissa ja työpaikalla pääsääntöisesti kielletty. Manipulaation liittyen kiellettyjä on myös sellaiset tekoälyjärjestelmät, jotka hyödyntää subliminaalisia tekniikoita, mitä käyttävä henkilö ei havaitse tietoisesti.
Kiellettyjä on myös järjestelmät, jotka käyttää tarkoituksellisesti manipuloivia tai harhaanjohtavia tekniikoita ja jotka kohtuullisella todennäköisyydellä tai tosiasiallisesti ohjaa henkilön tekemään tälle toiselle henkilölle tai henkilöryhmälle haittaa aiheuttamaan päätökseen. Miten asetus suhtautuu sosiaaliseen pisteytykseen, järjestelmiin ja haavoittuvuuksien hyväksikäyttöön? Sosiaalinen pisteytys on kielletty käytäntö. Näissä järjestelmissä ihmisiä arvioidaan, luokitellaan tai heidän käytöstään ennustetaan esimerkiksi henkilön persoonan tai käytöksen pohjalta, ja ne johtaa henkilön tai henkilöryhmän haitalliseen tai epäedulliseen kohteluun. Lisäksi kiellettyä on järjestelmän käyttö, joka hyödyntää luonnollisen henkilön tai tietyn henkilöryhmän haavoittuvuuksia, kuten niitä, mitkä liittyy ikään, vammaan tai erityiseen sosiaaliseen tai taloudelliseen tilanteeseen, ja joka vääristää olennaisesti heidän käyttäytymistään tavalla, joka aiheuttaa ainakin kohtuullisella todennäköisyydellä merkittävää haittaa. Eli kiellettyjen käytäntöjen ydin on siis yksilön haavoittuvuuksien manipulaatio ja pääsääntöisesti tunteiden päättely oppilaitoksissa. Tekoälyasetus ei pelkästään kiellä tiettyjä käytäntöjä, vaan myös määrittelee suuririskiset järjestelmät. Mikä tekee tekoälyjärjestelmästä suuririskisen ja mistä nämä järjestelmät, onko ne listattu jossakin? Kyllä, suuririskiset järjestelmät on sellaisia, jotka suunnittelun käyttötarkoituksensa perusteella aiheuttaa suuren riskin ihmisen terveydelle, turvallisuudelle tai perusoikeuksille, kun niitä käytetään asetuksessa erikseen määritellyillä aloilla. Kaikki nämä järjestelmät, mukaan lukien koulutusalaan liittyvät, on lueteltu asetuksen liitteessä 3. Jos järjestelmä luokitellaan suuririskiseksi, se ei automaattisesti ole kielletty. Mitä vaatimuksia tai velvoitteita niiden käytölle asetetaan ja mitä se koulutuksen järjestäjän pitää käyttöönoton yhteydessä tehdä? Tosiaan asetus ei kiellä suuririskisiä järjestelmiä, vaan asettaa niiden käytölle ja toiminnalle käyttörajoituksia ja velvoitteita. Nämä velvoitteet liittyy muun muassa riskien ja datan hallintaan sekä dokumentaatioon. Käyttöönottajien tulee ennen järjestelmän käyttöönottoa myös tehdä esimerkiksi perusoikeusvaikutusten arviointi. Mitä konkreettisia esimerkkejä liitteessä 3 annetaan suuririskisistä tekoälyjärjestelmistä, jotka liittyy suoraan tänne varhaiskasvatukseen tai koulutukseen? Liitteen 3 mukaan suuririskisiä järjestelmiä koulutusalalla on muun muassa tekoälyjärjestelmät, jotka on tarkoitettu käytettäväksi määritettäessä luonnollisten henkilöiden pääsyä tai hyväksymistä yleissivistäviin ja ammatillisiin oppilaitokseen kaikilla tasoilla tai osoitettaessa luonnollisia henkilöitä niihin. B. Tekoälyjärjestelmät, jotka on tarkoitettu käytettäväksi arvioitaessa oppimistuloksia, myös silloin kun kyseisiä tuloksia käytetään luonnollisten henkilöiden oppimisprosessin ohjaamiseksi yleissivistävässä ja ammatillisessa oppilaitoksessa kaikilla tasoilla. C. Tekoälyjärjestelmät, jotka on tarkoitettu käytettäviksi sen asianmukaisen koulutustason arviointiin, jonka henkilö saa tai johon hän voi päästä yleissivistävästä ja ammatillisesta oppilaitoksesta tai niiden yhteydessä kaikilla tasoilla. Ja D-kohta, tekoälyjärjestelmät, jotka on tarkoitettu käytettäviksi opiskelijoiden tarkkailuun ja kielletyn käyttäytymisen havaitsemiseen kokeiden aikana yleissivistävässä ja ammatillisessa oppilaitoksessa tai niiden yhteydessä kaikilla tasoilla. Kiitos Heikki. Nämä esimerkit tekee selväksi, että suuririskiset järjestelmät liittyy opetuksen ytimeen, pääsyyn, arviointiin ja valvontaan. Me ollaan käyty läpi suuririskiset tekoälyjärjestelmät, mitkä on lueteltu siellä tekoälyasetuksen liitteessä 3. Kuitenkin asetuksessa mainitaan poikkeuksia. Milloin liitteen 3 mukainen tekoälyjärjestelmä ei ole suuririskinen koulutusympäristössä? No, liitteen 3 mukaista tekoälyjärjestelmää ei pidetä suuririskisenä, eikä sen katota olennaisesti vaikuttavan päätöksenteon tulokseen, jos tietyt edellytykset täyttyy. Yksi edellytys on, että järjestelmä toteuttaa vain suppean menetelyllisen tehtävän, kuten esimerkiksi saapuvien asiakirjojen luokittelun,
Toinen poikkeus liittyy siihen, jos järjestelmän tehtävänä on parantaa aiemmin suoritettua ihmisen toiminnan tulosta, esimerkiksi kehittää kieltä, mitä on käytetty ihmisten laatimissa asiakirjoissa. Miten asetuksessa huomioidaan tekoälyn käyttö valmistelutehtävissä, joissa sitten se lopullinen päätöksenteko säilyy ihmisellä? Entä jos tekoälyä käytetään havaitsemaan poikkeamia vaikkapa opettajien toiminnassa? No, jos järjestelmän tehtävä on suorittaa ainoastaan valmistelutehtäviä, jolloin järjestelmän tuotoksen mahdollinen vaikutus on hyvin vähäinen suoritettavan tehtävän kannalta, se ei ole suuririskinen. Silloin päätöksenteko on siis edelleen ihmisellä. Poikkeamien havaitsemisen osalta järjestelmä voi havaita päätöksentekotapoja tai poikkeamia aiemmista päätöksentekotavoista. Esimerkiksi järjestelmä voi tarkistaa opettajan arvostelutapojen pohjalta jälkikäteen, onko opettaja mahdollisesti poikennut arvostelutavoistaan. Tärkeintä on, että järjestelmän tarkoituksena ei saa olla aiemmin tehdyn ihmisen tekemän arvion korvaaminen tai siihen vaikuttaminen ilman asianmukaista ihmisen suorittamaa arviointia. Kiitos. Kiitos näistä rajauksista. Lopuksi, onko olemassa tilanne, jossa tekoälyjärjestelmä on aina suuririskinen poikkeuksista huolimatta? Kyllä, tekoälyjärjestelmä on aina ja edellä mainitusta poikkeuksista riippumatta suuririskinen, jos sitä käytetään tietosuoja-asetuksen mukaiseen profilointiin. Esimerkiksi painotusluokkahaussa käytettävä tekoälyjärjestelmä analysoi hakemukset, koulumenestyksen ja mahdolliset testit. Se ei vain etsi avainsanoja, vaan profiloi hakijat sekä tekee arvioita ja ennusteita persoonallisuudesta sanavalinnoilla. Tämän profiloinnin perusteella tekoäly loisi ihannekandidaatin profiilin ja hylkää automaattisesti kaikki ne hakijat, jotka poikkeavat tästä profiilista liikaa. Toivottavasti tämän perusteella ymmärretään, milloin tekoäly voi tukea opetuksen prosesseja ilman suuririskisen järjestelmän velvoitteita ja sen, että profilointi tekee siitä aina suuririskisen. Me puhuttiin kielletyistä ja suuririskisistä tekoälykäytännöistä, mutta mitä vaatimuksia asetuksessa on säädetty matalariskisille tekoälyjärjestelmille ja mistä asetuksen osasta nämä vaatimukset löytyy? Tekoälyasetus sisältää vaatimuksia myös matalariskisten järjestelmien varalle. Näiden järjestelmien käyttöönottajille ja tarjoajille on säädetty avoimuus- ja läpinäkyvyysvelvoitteita. Nämä velvoitteet löytyy asetuksen luvuista 4. Matalariskinen luokka kuulostaa laajalta. Mitä konkreettisia esimerkkejä asetuksessa annetaan matalariskisistä tekoälyjärjestelmistä, jotka liittyy esimerkiksi koulutukseen ja sisällön tuotantoon? No, matalariskisiä tekoälyjärjestelmiä on muun muassa ykkösenä järjestelmät, jotka on suorassa vuorovaikutuksessa henkilöiden kanssa. Kakkosena järjestelmät, jotka tuottaa synteettistä ääni-, kuva-, video- tai tekstisisältöä. Kolmosena järjestelmät, jotka tuottaa tai manipuloi syväväärennöksen muodostavaa kuva-, ääni- tai videosisältöä. Eli generatiivinen tekoäly, joka tuottaa synteettistä sisältöä, luokitellaan matalariskiseksi, mutta sen käyttöön liittyy tiukkoja läpinäkyvyysvelvoitteita. Nyt me ollaan käyty läpi kielletyt, suuririskiset ja matalariskiset tekoälyjärjestelmät. Entä se 4. luokan, eli vähäriskisten tai riskittömien tekoälyjärjestelmien määritelmä? Mitä esimerkkejä siihen kuuluu? No, viimeinen luokka on tosiaan vähäriskiset tai riskittömät tekoälyjärjestelmät. Näihin kuuluu esimerkiksi tekoälyä hyödyntävät videopelit ja roskapostisuodattimet. No miten tekoälyasetus suhtautuu näiden vähäriskisten järjestelmien käyttöön ja kehittämiseen Euroopan unionin alueella? No, tähän kategoriaan kuuluvia tekoälyjärjestelmiä saa Euroopan unionin alueella tekoälyasetuksen kannalta käyttää ja kehittää vapaasti. Niiden käyttöön ei siis liity samoja tiukkoja vaatimuksia kuin korkeamman riskin luokissa, elleivät käyttötavat tai järjestelmä muutu. No tämän myötä meillä on kokonaiskuva EU:n tekoälyasetuksen 4 riskiluokasta ja niiden säätelystä.
EUn tekoälyasetus käsittelee erikseen yleiskäyttöisiä tekoälymalleja. Mikä on niiden keskeinen määritelmä ja missä asetuksen osassa ne mainitaan? Siis yleiskäyttöiset tekoälymallit on hyvin yleisluonteisia ja pystyy suorittamaan pätevästi monenlaisia erillisiä tehtäviä riippumatta siitä, miten malli saatetaan markkinoille. Ne voidaan integroida erilaisiin ketjun loppupään järjestelmiin tai sovelluksiin. Asetuksessa nämä mallit on mainittu erikseen vitosluvussa. Kuuluuko yleiskäyttöiset mallit suoraan johonkin niistä 4 riskikategoriasta, mitä me ollaan käyty tässä läpi? Eli kielletyt, suuri, matala ja vähäriskiset. Ja milloin näiden mallien tarjoajille asetetaan erityisiä velvoitteita? No, yleiskäyttöiset tekoälymallit ei sellaisenaan kuulu suoraan mihinkään riskikategoriaan. Velvoitteita asetetaan, jos mallin katsotaan aiheuttavan systeemisiä riskejä. Nämä riskit voi aiheutua esimerkiksi mallin tehokkuuden tai sen laajan käytön vuoksi. Jos systeemisiä riskejä ilmenee, mallin tarjoajille asetetaan erilaisia velvoitteita, jotka liittyy esimerkiksi riskienhallintaan, testaukseen, tietoturvaan ja ympäristövaikutuksiin. Koska GPAI-mallit, eli nämä, mistä nyt on ollut puhetta, on niin yleisluontoisia, voidaanko ne siitä huolimatta niin liittää suuririskiseen järjestelmiin, mitä me käsiteltiin aikaisemmin? No kyllä, eli asetuksen mukaan yleiskäyttöiset tekoälyjärjestelmät voi joko olla suuririskisiä tekoälyjärjestelmiä itsessään, tai ne voi toimia komponentteina muissa suuririskisissä tekoälyjärjestelmissä. Eli yleiskäyttöiset mallit on asetuksen erillinen kategoria, joka voi saada osakseen tiukempia vaatimuksia, jos ne aiheuttaa laajoja systeemisiä riskejä. Nyt me ollaan käyty läpi EUn tekoälyasetuksen monet riskikategoriat. Onko olemassa selkeitä rajauksia sen suhteen, mihin tekoälyjärjestelmiin ja malleihin asetusta ei sovelleta lainkaan? No, tekoälyasetusta ei sovelleta muun muassa tekoälyjärjestelmiin tai tekoälymalleihin, mitkä on erityisesti kehitetty ja otettu käyttöön yksinomaan tieteellistä tutkimusta ja kehittämistä varten. Huomioarvoista on myös, että tämä rajaus koskee myös näiden järjestelmien tuotoksia. No kuka vastaa asetuksen toimeenpanosta ja valvonnasta Euroopan unionin tasolla ja miten Suomi on organisoitu kansallisesti? No, Euroopan unionin tasolla asetuksen toimeenpanosta vastaa Euroopan tekoälytoimisto. Jäsenvaltiot on edustettuina tekoälyneuvostossa, joka antaa neuvoja ja avustaa komissiota ja jäsenvaltioita, jotta asetuksen soveltaminen olisi johdonmukaista ja vaikuttavaa. Kansallisesti asetus toimeenpannaan tarvittavilta osin kansallisella lainsäädännöllä. Jäsenmaat määrittää itse kansallisesti asetusta valvovat viranomaiset. Suomessa kansallisen toimeenpanon valmistelusta vastaa työ- ja elinkeinoministeriö, mutta tämän koulutuskokonaisuuden julkaisuajankohtana kansallinen toimeenpano on vielä kesken. Selkeä homma. Eli tutkimuskäyttöön kehitetyt tekoälyjärjestelmät on rajattu ulkopuolelle ja toimeenpano vaatii kansallista valmistelua. EUn tekoälyasetus on siis jo käytössä. Milloin asetus tuli virallisesti voimaan ja mikä on sen yleinen siirtymäaika, jolloin sitä sitten aletaan soveltamaan täysmääräisesti? No, tekoälyasetus on tullut voimaan jo 1.8.2024. Sen mukaisia velvollisuuksia sovelletaan täysimääräisesti vasta myöhemmin, eli 2.8.2026 lähtien. No, siirtymäajat on porrastettu ja mitkä asetuksen osat tuli voimaan jo puoli vuotta voimaantulon jälkeen, eli helmikuussa 2025? Helmikuussa astui voimaan 2 erittäin tärkeää osaa. Ensimmäinen luku, joka käsittelee yleisiä säännöksiä, mukaan lukien tekoälylukutaidon edistämisen velvoite, sekä toinen luku, joka koskee kiellettyjä tekoälyn liittyviä käytäntöjä. Entä vuosi voimaantulon jälkeen, elokuussa 2025? Mitä sääntöjä yleiskäyttöisiä tekoälymalleja, eli GPAI, koskien astui silloin voimaan? 2.8.2025 astui voimaan yleiskäyttöisiä tekoälymalleja koskevat säännökset. Silloin astui voimaan 3. luvun 4. jakso, eli ilmoittamisesta vastaavat viranomaiset ja ilmoitetut laitokset. 5. luku, sieltä yleiskäyttöiset tekoälymallit, 7. luku hallinnointi ja
12. luku seuraamukset ja 78. artikla luottamuksellisuus. Lukuun ottamatta yleiskäyttöisten tekoälymallien tarjoajille määrättäviä sakkoja. Lisäksi silloin astuu voimaan kansallisia valvontaviranomaisia koskevat kohdat. Lopuksi mainitsit täysimääräisen soveltamisen, mutta onko olemassa vielä myöhempiä siirtymäjaksoja ja tiettyjen suurrikkisten järjestelmien osalta? Kyllä. Viimeinen siirtymäaika koskee säänneltyihin tuotteisiin sisällytettyjä korkean riskin tekoälyjärjestelmiä, eli se liite 1. Näitä järjestelmiä koskevat säännöt mukaan lukien järjestelmän luokittelua suurriskiseksi koskeva 6. artiklan 1. kohta ja asetuksen vastaavat velvoitteet, joiden voimaan astumispäivä on 2.8.2027. Nämä siirtymäajat on ratkaisevia organisaatioiden valmistautumiselle.